Indeed. Kyllä se joskus loppuu. Someday. Point. Source of all gom, I've littered at the will of the planet, casting a large shadow over the planet is more terrifying and monstrous than it was 12,000 years ago. Save the world, as it must overcome the will of Mother Gaia herself. Okay. Niin kai sit. Superman. Ei sen enää, varsinaisesti enää hirveä Superman, se rupeaa pikkuhiljaa taantumaan. Superdriven. Yeah. Arms activate. We'll see about that. Oosh. Out from the butthole. Did I actually fuck up? Oh.
tarkkaan tiedä, miten pitäisi mun tarkoitus pitää väistää. Burst! That's usually what the center means. Be careful, Asura. I don't need your help. Here it comes, got it. Voi mässätä kahta B:tä samaan aikaan. What is this? Well, that's big. Checks out. Why would you do this, Asura? Ja taas kädet lähtiö. Totally not worth it. I can't believe you've done this, Asura. Its power is overwhelming. Giving up? Are you? Don't leave me alive. That is what I thought. You never change. That is why I cannot give up either. Asura never changes. I will not fall behind you. Keep up! Healing!
toi on niin hyvä. I believe I've got everything. Oh man, see, there's a lot because if I manage. Because many it's on online and yeah, but Tärin esimerkki basic ohjaamisesta on sitten. Luulis tommosenkin niinku siis työntävän tuotana koko planeetan niinku pois raiteiltaan. All the way through the planet that we're trying to protect. Question mark. Nothing happened. Is it over, Asura? Yeah, that makes sense. Yeah, that makes sense. Looking kinda Asura-y. Thank you.
se on vaan oppinut parhaimmilta. Not gonna make it. I made it.
haukalla meinaa lähteä irti. Mites ne kaikki ihmiset, jotka asuu tuolla planeetalla? It's fine. Mä näkisin, että tommonen aiheuttais minkäännäköistä niinku siis ekologista tuhoa tai mitään muuta vastaavaa. Tuolle koko ekosysteemille. I'm sure they're fine. Is it over? Is it really all over? I don't know. Tinsku ja Upi samaan aikaan. Well, is your wrath gone? Is it over? Is it really over? Nah! I don't know. I see. It ain't over. Let us go. Not by a long shot. Ethra is waiting. Joo, ei olisi varmaan niin. Mä menisin just sen ensimmäisen satana helvetin muisen laserin jälkeen. Varmaan olisi niinku oikealla kieltoravulla tossa vaiheessa. Is. Da-da-da-da. Oli tuolla vielä yksi episodi vielä. Yksi episodi vielä alkuperäistä peliä jäljellä, ja sitten vielä kokonainen uusi episodi, hei. Part 4, True Ending. Never stop the madness. Kai mä nyt olisin tämän vetänyt eilen loppuun, jos taas oikeesti loppunut tähän näin. Sulla on vaan joku parikymmentä minuuttia siihen päälle, jos on suoraan tykittänyt. Mä haluun vaan pitkittää teidän kärsimystä. Niin. Mulla ei oo PS3-versiota hyllyssä. Mun pitää jostain hommata se PS3-versio, ja sit voidaan pelata tota Incredible Technologylla vierekkään niitä molempia samoin. Kuulostaa hyvältä. It's too late. Myöhästä. Ugh!
Tätä ei voisi kipata, vaikka on kattonut tämän samat tota niinku joku. Tähän neljä vai viisi kertaa. Mä oon vissiin tullut nää samat kredut. Ehkä näin silloin tällöin lisäälee jotain tonnoin, mut... Toivottavasti mä oon saanut 5S-rankkia yhteensä. One can hope. Jos en, niin sitten me joudutaan pelaamaan vielä enemmän. Niin, se on tärkeintä, että minä ja Kolmar nautitaan. En oo pelannut Fashion Police Squadia. Mä katoin siitä kyllä eilen muistaakseni siinä oli Awesome Gamesissa. Oli jotain juttua siitä. Kattelin sitä jonkun aikaa. Mut en oo pelannu. Mikä hävetin Brainslug toi oikein? Mä oon kirjaimellisessä Brainslug. Kyllä. Tälläkin hetkellä mulla pyörii tuolla taustalla. Gamestone Quick, missä on menossa Final Fantasy 7. Vajaa 5 tuntia Ines. Estimated 7 tuntia jotain. 7 tuntia, 10 minuuttia. Alkuperäinen. Mä sanoin F7, en remake. Ei remake, menis 7 tuntia vetää sitä läpi. En tiedä meneekö edes 2 tuntia speedrunning. Remake speedrun. Speedrun.cam. No on se satana. 5,5 tuntia. Kauemmin kuin mitä mä olisin kuvitellut. En mielestäni mitään Avernusta nähnyt. Se on joku kraateri Italiassa. Is this some kind of Souls-like bullshit? Siltä vaikuttaa. Indie Souls-like action adventure tag it. Meh. Oi, Speed 3 -teknologia. Kaikkien rakastama Speed 3. Presented by Capcoms. Ja nyt toivotaan, että mä oon saanut yhteensä 5S-ränkkiä. Toivottavasti. That's good. Ilmeisesti.
muuten sä edes pääsis tänne noin. Why hello there, it's been a while, do you remember me? It seems you bested Lydra, I suppose I ought to congratulate you, the time has finally come. I'm going to enjoy this. Hmm? Oh, how rude of me, I was just talking to myself, pretend I'll never say a thing. Anyways, less to be done in Naraka, so I'll be on my way, ta-ta! To be continued. Story is far from over. For the true ending, you must beat the hidden episode. Hidden episodes can be unlocked by achieving an S rank in 5 or more episodes or complete 50 or more episodes on any difficulty. Dun dun. Hell yeah. Niin kuin Neon, se on vähän vaikeutunut sitä neonkromea ja kaikki nämä muut tommoset samantapaiset, niin. Vlitra is the embodiment of the planet's rage. Its animosity threatens to eradicate civilization. Only when it is defeated, when Mother Gaia's children finally surpass her, will it all end. Or so it was believed. True end! Mikäs se oli se yks mape-peli, mikä? Oh, niin se oli kans tommonen Ruiner kans. No, se on vähän. No kaikki näyttää vähän samalta tolla kuvakulmalla ja. Ei, meinasin tommoset ylhäältäpäin kuvattua siis. Se Ruinerkin mun piti striimata jossain vaiheessa, mut se vaan. Jäi. Se vaan jäi. Oli siis mun vahingossa väärä episodi. Voitiks toi pelata koko taas alusta? Onks toi sama niinku? Niin, se on sama. Se on kirjaimellisesti sama. Mut se ending on eri. Do it again! Mikä mä vois skipata mitään? Muistatko, kun mä äsken pelasin ton episodin läpi? Nyt me pelataan se sama episodi uudestaan läpi, mut se loppu on eri. Will do no such thing. You can't keep getting away with this! You can't keep getting away with this! Oosh. Mä koitin just niinku vaan channeloida Tinskun sisäistä dialogia. Tai ehkä vähemmän sisäistä dialogia. Ehkä se huutaa siellä tällä hetkellä. Mä tarttisin kanssa sen Homelanderin. I can do what the fuck I want. Mikä takia mulla ei sitä tuolla streamdeckissä? Selkeä puuta. Tääs varmaan oli se tässä. Se on helvetin monen sirkus lisätä. No, ettei edes tiedä kuinka paljon aikaa menee lisätä yks meemit streamtekijöiden ja OBS. It's a whole goddamn show. Ha! Saisko tällä kertaa paremmas synkron reitin?
No, ei näköjään, koska mä katoin chattia. Mitä never learns? Tää meni huonoin hyvin, miksi? Kaikki menee huonommin kuin viimeksi. In the middle, huh? Got it. Be careful, Asura. I don't need your help. Get off me, you losing nerd. Ja nyt ne imee sen laser beamin straight to the face. Ja mun voin skivata noin. Tätä ei voi varmaan skipata, pitää vetää ne million hands. Muistan, että Space on paljon enemmän noita viimeen, koko ruutuun tulee noin just näitä. Ehkä mä oon vaan hullatut muistot on hullannut muistot. Thank you.
Hienoa skippailua. Skip. Ei voi skipata. Nää ei kutskene ja niitä ei voi skipata. It's like you when you're Superman. Kylläpä se nyt satana asuu kaikilla. Tässä oli B. En mä ajatellut, että toi komboa tosta noin. Jesus fucking Christ. Thank you.
Why are you running? Lepas menee taas tiukalla.
How about let's not fuck it up at this point? I did it. Tulee vaan tää hirveen mashaus epos vielä. Melkein ei jaksa enää mashit. Käy koville, käy vähän duunista. Joo, planeetta is fine ja niin eteenpäin. Käydään tää sama keskustelu läpi taas. Onko se kietorolla ja niin eteenpäin. Ei taida olla. Jene. Mä vaan jaksan hirveästi skippailla, koska mä en muista missä vastuun muuta. Is it over? Is it really all over? I don't know. Well, is your wrath gone? I said I don't know. I see. Let us go. Mithra is waiting. Right. Mithra! Wait! So you made it back. Both of you. Dun, dun, dun. I am very happy to see you both in one piece. If you had lost to Vlitra, who would I exact my revenge on? Volka! Stop this! I shall not! Lord Deus! I shall not! As long as Lord Deus was alive, nothing else mattered. But he is gone. I will never see him again. Okay, and you shall feel my pain. Spider.
I do not think so. You shall not destroy my precious vessel. Olga? You... Kyllä. At last, my plan is realized. All this time, it was the spider! Siitä tulikin yhtäkkiä ruotsalainen. I am the true god. The embodiment of the wheel of life. The spinner of all mantra. Jesus Christ. You have done well to come this far. Who am I? I am the true god, the embodiment of the wheel of life, the spinner of all mantra. I hold everything in the palm of my hand. I bestow the power of mantra on you, and I unleash the Goma upon the world to test you. And you have proved yourself worthy by overcoming these trials. That is why you are here. You may go now, back to the Wheel of Life. You have exceeded my expectations and are worthy of my praise. You wish to remain in this world? You are no longer needed here, but if you insist... The truth does not reveal itself to all, but Azura's anger still remains. His quest to quell his wrath continues on, but that is a story for another time. Azura's anger. Kyllä. Tähän se alkuperäinen loppu. Well, that's kind of bullshit. Alkuperäinen Azura's Wrath loppu siihen. Hyvä, että me käydään läpi nää taas. Mä just katsottiin. Joo. Spiders, Lidras, Olgas, oh my. Olga! Stop this! And now, you shall feel my pain! I do not think so.
Blah. You shall not destroy my precious vessel. Olga? At last, my plan is realized. Ja tuli kuitenkin loppuun asti tää DLC. Chapter 4, the true ending. Paljastuu, minkä takia se muuttui ruotsalaiseksi yhtäkkiä. I am the true god. The embodiment of the wheel of life. Me just kirjaimellisesti katsottiin. Jesus Kristus. Part 4, Nirvana. Smells like Azura spirit. At last, you have passed my turn. Mä en muista kuinka kauan aikaa siinä kesti ennen kuin tää oikeesti tuli tää part 4 tähän näin. Se tais lähempänä olla jotain kuukausia kuin jotain jotenkin muut joku 3-4 kuukautta vissiin. Jotain tommosiin Eva Marsin muistikuviin. True. Yes. I am the guide of all beings. The one who bestowed mantra upon your ancestors. What? It's spiders all the way down. And scattered the Goma around this world to test you. All to shape you into a suitable vessel. The one who controls the planet is the one fit to guide it. And moist. No, milloin se ite peli tuli? Continue to climb, isn't there? You trials. You made me Superman. Our battle just now. Everything is as I intended. Ei, se on pari kuukautta. Pari kolme kuukautta. Cannot be. Now give me your hand. Get him. True.
Get him. En muka saa väistetty tota. What do you mean? Kissa röpäistä. Olikin yy. Yeah, I'm not gonna make it. I made it. That'll do it. We're going to need a bunch more arms. Ay-ay. But I'm getting bullied. Fuck it, nerd. Yeah, no, he'll make it. Yeah.
Come on! Tästä tuli yhtäkkiä joku Roblox-kenttä. Death Run modern. That'll do it. Burst. Sillä on ennenkään jäänyt käsi. I'm sure this will go just fine. Why would you do this? Take care of my father! But... Please! Another failure. In that case... I shall bring an end to this world and begin it anew. Melkein tuli panttushotti. Hyvän näköistä. Tuo näyttää vähän siltä Tekken X Street Fighterilta. Siltä viimeiseltä kentältä, taustalta.
It was Azura's wrath all along. You are the only one who can save this world. Yeah, not true, Mars. Mä tykkään tosta silmämunan heijasta, kun sitä on käyttänyt sitä monta kertaa. That's fine, ei me tarvita enää S-rankkia. Tai sanotaan, että me ei saada mitään uutta enää S-rankkeille. Mithras subconscious. The comb, but why? Vlitra was defeated. Indeed, the source of the comb was defeated, and thus the comb should no longer appear. But in the end, it is just my manipulation of the planet's rage, my creation. If I so choose to do so, I can spawn as many Goma as I wish. That is all there is to it. Because I'm a dick. Why would you do such a thing? To find my heir, the one who will guide this world in my stead. Why do you not just let us be? We finally have found peace. Your peace is but a fleeting moment in the eternal span of time. One can guide your kind on the right path must be chosen. One who can... blah, blah, blah. If it is a fleeting moment, why do you need leave us to savor it? It is my destiny as the one who possesses power. In that case, your power is not needed. Not needed, you say? Your precious mantra, born from prayers and souls, was bestowed upon you by none other than me. If the wheel of life which I control is lost, so is the mantra. What do you think will happen to your kind then? Your kind will become mere mortals, and that's not all. Your father, whose life was completely dependent on the power of his mantra of wrath, will cease to exist. Rest now. The next time you awaken will be nailed next to your father, who will have taken my place as the god of your world. Father! Chakravartin. His power is unimaginable, and he sends Asura and Yasha falling towards Gaia. But the battle is far from over. Asura's body is at its limit, no longer able to contain his own wrath. Yasha searches for a way to awaken him. Dang. Never stop the madness. Episode 20, The Key to Victory. No! Mithra! You go forward. Nonetheless. Kiitos recapista taas. Yasha. Sir. Power without a purpose is meaningless and worthless. A purpose that is firm can change the impossible to the possible. That is the power of our cause. Yes, sir. A purpose. Kyllä toi on ihan tarkoituksella tehty just siihen niinku anime-tyyliin. Not much time left. You are the only one who can save this. No, world. You are dumb. How dare you? Ah!
We got some rhinos and monkeys and chimps. Oh my. Ylös ja alas, ei ylös ja ylös. No ei oo Cobra-konnia. Cobra-konnat on liian isoja, mutta tää on ollut semmonen ihan oma tappamus. Jos on ollakseen. God damn it. Ja normaaleita kilpikonnia, ei Cobra-konnia. Ne on liian isoja. What did we ever accomplish? Even after defeat. Not much. There is plenty of time to deal with the Goma. Is there, though? First, I must do something about this fool. Bling, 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 bling. How could you do that? Come on! Yeah.
Tekeekö toi mitään muuta kuin ampuu? Taas virlaa tonne over here, you bitch-ass turtle. Missasin se. Au. Dull and simple-minded as you were, I admit you are strong. Even August acknowledged your strength. But your body is unable to withstand the anger you carry inside you. Too angry for my body. I'm too angry for my body. There is only one thing left to do. Right, said Asura. What are we doing, Yasha? What are we doing? Se on aika convenient, että toi jäi tohon tolleen tommoseks alustaks.
Take this. It is the heart of the Karma Fortress that had accumulated 7 trillion souls worth of mantra. The mantra reactor. Eiks mulla käytetty niitä jo 3/4 ja vähän päälle? Pride. Lust. Greed. Sloth. Vanity. Violence. Melancholy. And wrath. Vähän melankolia. These are the mantra that govern the world. So lame. Now that all the mantra has been used, it is powerless alone. But it is more than enough to serve as a vessel for your wrath. The pride of the 7 deities. I give it to you. On siis näppärää, että niillä on tommonen, niillä on tommonen sopiva, niinku yhteensopiva portti. Tommoselle sanan Iron Man -reaktorille. Does it hurt? Mistaken. I am not saving you. You must face an even greater hell than this! Kyllä sä voit vaan googlettaa niitä tyyppejä, varmaan joku 10 euroa ja R-kioskin sämpylä, niin eiköhän se onnistu. Mä uskon, että ne hirveästi laskuttaa. Abs! Mitra subconscious. The memories I have seem so distant, almost like they are nothing but dreams. I will never return to the life I once had. Asura, did you just eat the vegetable that Mitra left on her plate? You're too lenient with her. At this rate, you'll never get her to eat vegetables. Hee hee. Asura and Yasha. They are like oil and water, fire and ice. Yet the two rivals' fates never fail to cross. Their long journey together comes to an end. Katsotaan vielä yhden episodin voi vetää. Sitten huomiselle jää vielä grand finaalia. Special DLC. Mitra! You are awake. While you were sleeping, why are you wearing your dumbass mask again? Kyllähän sitä nyt aina löytyy jostain tommosta niinku siis. Ihan mitä tahansa niinku siis. Kangas-ish materiaalia löytyy, niin sä voit vaan repiä siitä tommosta niinku harsoa. We are out of options. That's how it works.
is too great. There is only one way. What do you mean? Let us decide once and for all. Decide what? Who is stronger? Yeah, but why though? Let me see how strong you really are. Show me how strong you are, Asura! I think this is a horrible idea, though. What are you? God damn it. Se onnistuu osuu kans. I'm going to die. Perish I shall. Saa liian helppoja counteritteja. For no reason. Let me see how strong you are, Asura! Huh!
Hold nothing back! Deve passare via Kill. Let us decide today. Decide what? Who is stronger? Never ending story. En muka kerennyt.
Tasapeli taas. Tasapeli aina. Aina ikuisesti. No ei, ei välttämättä aina ikuisesti. It seems Durga will give birth any time now. Yes. That's the story of does not look like you. Tactic and Colomar. Concern. We must make the world a suitable place for the child. Take care of Durga. I will. What? Do you think someone like you could do something as important as save the world? You are just a fool that only knows how to break things! Then I will break everything, including this living hell! I grow tired of your face. I think it is time. Finish this! Bradley! God! You never change. Look who's talking. Hyvin ajoitettu. Great. Yeah.
as senast platte. Dramaattiset harsut. Tän. Terveisiä QTE-helvetistä. Dikkaan tästä Yashan temestä. Timo, et voi ruveta kääntymään. The world. You are supposed to be my friend. Ah, nice one. Nice recovery. You can't tell me that wasn't some good shit. You were always a brother, never an enemy. To be continued. Niin. Se on varmaan, mä mietin kanssa, että mistäkään se on. Das? Taas. Mietin just, mistähän se on jäänyt niin päällimmäisenä mieleen, jos se tulee paljon noita ruututäyteen noita systeemeitä sun muita, mutta ne on varmaan just DLCistä, mitkä on tullut pelattua silleen niin viimeisimpänä siitä. Varmaan sen takia jäänyt just päällimmäiseksi niin Asuras Räätistä takaraivoon just se, että... Että tässä olisi ollut enemmänkin niitä. I shall do no such thing. Teille se tarkoittaa, että teoriasta voisi olla niinku dab. Mutta ei se ole. And I shall do no such thing. Se oli 21. Jep, että sitten olisi niinku, niin.
huomiselle olisi vielä yksi episodi plus kaksi DLC:tä. Yes. You can't handle it, Tinsku. You can't handle the awesomeness. En usko. Mä voin sanoa, että on niinku huomattavasti tota vaikeampaa vielä vaikeammalla, kun pelaa tätä. Vittu, mikä konsepti, kelatkaa tuota. Videopeli on vaikeampi, kun pelaa vaikeammalla, mutta noit saa niinku oikeasti treenaa ja pitää melkein saatana koittaa opetella noin kaikki QT-etkin ulkoa, että saa ne kaiken tiristettyä sieltä, mitä mahdollisesti on niinku irti lähettävissä. Return to main menu, please. Tallennetaan tää ennen kuin mä sammutan tän Xboxin taas. Muuten päästään huomenna vetämään uudestaan. Eiköhän se on niinku yksi striimi vielä. Unomas. The Bruno Mars of Streams. Sit se on siinä. Mikä on selkeästi liian aikaisin. Tässä kun mun jatkaa vaan samaa linjaa. Tästä voisi pelaa joku Mad Worldin tai Anarchy Racing tämän jälkeen. Aika pitkältä samaa linjaa. Niin, itse asiassa mulla on Wii U kyllä kiinni tossa noin. Mikään ei estä mua pelaamasta Mad Worldia. Niin, Anarchy Rainia ei voi pelata ennen Mad Worldia, koska sillä voi olla jollain perversillä tavalla jonkinnäköisiä yhteyssiteyksiä siihen, niin mulla on molemmat. The possibilities are endless. Ja tietysti myös Sorcerylykkö sanoi duunissa, että voisi vetää niinku God Handia ja sit Bouncerin siihen perään. Sit vaikka Final Fight Streetwise. Kyllä näitä niinku siis brawlereita ja sun muita löytyy vaikka muille jakaan. I did indeed. Mut valitettavasti se on huomenna varmaan viimeinen striimi. Asurasräätti. So sad. Mut menkää nyt nauttimaan siitä. True Endingin Afterglowsta. En mä tiedä mitä vittu mä selitän tän enää. Helipeli.com, discord.gg kautta nelinpeli.com, Tinsku, älä oo tommonen, sielläkin on, goodbye, hyvästi.